hyvää päivää kaikille teille torilaisille jälleen kerran. Täällä minun Crash Team läpi peluuni parissa. Minä olen PvP Parallelia. Tervetuloa tosiaan katsomaan. Ja nyt pitemmittä puheitta menevä taistelemaan Pinstripeä vastaan. Hän on ilkeän näköinen poika, eli mitä tässä käy. Ja Crash taas ajoi sinne kuolemaansa. Ja nyt hänet korvattiin kloonilla, eikä kukaan huomannut. Buhahaha. Siinä hän on, meidän italialainen mafiossamme. Neula Raita. Ja kyllä sieltä mennään Pinstripe ohi boostilla ja mitä tulee täältä näin. Toivottavasti jotain OP:tä. No ei kyllä yhtään mitään OP:tä, täytyy kyllä myöntää, että 0% OP. Toisin kuin tuo jätkän pommit, ne ovat enemmän OP:tä tietysti. Koska tässä pelissä haluttiin tehdä hyvin epäreilut bossit. Kato täältä näin mennään ohi, kato Pinstripesta, kun se on tyhmä. Kun eihän se tietenkään osaa niinku pelata tätä peliä, koska se on vaan keinoäly. Miksi pelkkiä pommeja? Ah no, kyllähän nekin käy, jos ne toimii noin hyvin. Taas siitä, kato. Taas siitä. Kun tuossa osuu vielä, no niin. Nyt ollaan hyvässä johossa ja tässä näköjään annetaan vaan tällaisia pommindeeruksia, kun oho, koko ajan osuu. Pinstripe on ihan kusine. Kusipaska pelaaja tässä näköjään. Tämä käännös taas. Ja kato, se osuu koko ajan, perkele. Kun se onkin huono. Taas siitä pulloa. Jos siihenkin meet, niin on kyllä hemmetin idiootti Pinstripe. Ei osaa pelata. No kyllä se sen päästä sentään. Sen verran fiksua. Ota siitä. Kato taas se osu. Ja tällä hetkellä on muuten ihan paras niinku aksentti ikinä. Täällä Pinstripe, se on niinku just sellainen mafioissa mies, että you mean to say Bill is dead? Not on my watch. Ja kato sieltä, Pinstripe vaan menee, se ei osaa pelaa. Me ollaan vaan niin vitun OP. Yli OP tehty Crash Bandicootit. Intermediatialla mennään, what up bitches. Ja kato sieltä se meni pulloon, se on Pinstripe idiootti. Se vaan ampuu taaksepäin nyt pommeikin koko ajan silleen. Kyllä se vielä jollain päivänä pyörii se koko radan läpi ja osuu takaisin siihen. Ja noin siitä sinne pommia. Mitä helvettiä tuo oli? Mitä helvettiä tuo oli? Yhtäkkiä se vaan kaartaa sieltä se. Minä olen täällä. Hyvä päivä, hui! Se ampui tuolta niinku, mitä helvettiä tuo oli? Oho, no nyt on kyllä vähän Pinstripe tää OP-tettu, kun oli häviöllä, mutta minä sain onneksi ohjukset, niin se on epä-OP-utus. Ammutaan sinne ohjusta. Saa nähdä, jos pysäyttäisi Pinstripen. Ei pysäyttänyt, se on. Niin, noinkin OP! Kato, tollanen Pokemoni on Pinstripe, se on OP-Pokemoni. Kato, sieltä mennään Pinstripe ohi, koska se on OP. Me ei anneta OP voittaa meitä mediokereita. Eikä. Miten se ton teki? Miten helvetissä se ton teki? Toi on kyllä vähän nyt ehkä OP niinku. Ja toi pyöri aika helvetin oudosti tossa. No minä kirin. Hurjat kirinnät. Aha, se ei voi mennä näköjään tuolla ilman kautta, koska logiikka. Ja sieltä osutaan taas Pinstripeä, joka on erittäin mulkku juuri nytte. Minua ei mitkään mafiosot voita. Kuule Pinstripe, ei. Pysy siellä takana. Have some of this. Fuck you, man. How about fuck you? Meneekö pullo? Ei mennyt pullo. Ja nyt tästä vaan viimeiset kaarokset ja jätään siitä TNT:tä vielä, jos osuisi Pinstripeä. Ei osunut se, mutta hypätään tuosta ja näin! Tässä oli voitot Pinstripeestä. Ime sitä. Yo, what up? What up, nuggets? It's me in the house, I just won, bitches. Niin, kenen naama pitäisi olla ilmalaivois? Mun! Mä voitin! Ja nyt me voitettiin kaikki
parhaat ajajat tällä planeetalla ja me päästään tappeleen Nitrous Oxidea vastaan. Tästä tulee eeppistä. Ja eiköhän vaan katsota, että mitä hänellä on sanottavana häviönsä jälkeen. Mutta ensin, tietenkin, latausruutu. Ja meidän voittomme, katsokaa nyt häntä. Onko se ampuma sitten? Mitä? Onko? Ai, ei se ollut. Mä katsoin, että se oli ampuma sitten. Älä tee sitä, Pinstripe. Ei, olet liian kaunis kuolemaan. Ja se on muuten hauska juttu. Mä muuten huomasin tossa yksi päivä, että kaikki nää bossit on melkein tosta Crash 1 tai ainakin Crash 2. Se on siistiä. So, you beat me fair and square. I doubt you'll be as lucky with Oxide. Here's a key for your troubles. Oh, brother. Well, the little Terrabermin has finally collected all the trophies to become world champion. What took you so long? Now we prove who the fastest driver really is. Joo, nyt se tehtäisiin muuten, mutta tämä on 100-prosenttinen, niin tämä tulee vasta viimeiseksi ja nyt minä alan tekemään näitä muita palkintojuttuja, alkaen täältä ekasta mapista tietysti. Elikkä sinne seuraavaksi. Täällä on meidän paikka, jossa me voitimme kaikki meidän vastustamme ja hyviä muistoja tulee. Noita tarvii tuolla noin, mutta me menemme tänne näin Crashin Beachille. Ja siellä me alamme ottamaan näitä mappeja. Elikkä mennäänpä ensimmäiseksi ihan tänne Crashin koveen. Ja näitä tulee sitten tälleen seuraavaksi sitten. Ja me otetaan Relicrase. Ja näitä tehdään niinku aina kaksi. Get the lowest time you can by racing fast and breaking time crates. Each time crate you break will freeze the clock. If you achieve a low enough time, you will be awarded a relic. Elikkä niin, se on niinku aikahaaste. Ja meidän pitää voittaa aika. Ja me saadaan reliikki, jos me voitetaan. Elikkä, let's just fucking go. I doubt it's gonna be any hard. Koska mä oon reliikkimestari. Mutta en näköjään boostimestari. Perkele. Miten tonne pääsee? Mä haluan tietää. Mä en oo ikinä nähnyt kenenkään, joka tekis tollista. En oo ikinä. Ah, siinä olisi ollut kolmonen, mutta kun Pleikka ykkösen polygonit ovat vähän tuollaisia perseitä joskus, niin se päättikin, että ei siellä ole kava. No voi vittu. Ei tullut tosta kolmosta eikä siitäkään. Ja sieltä kaikki mahdolliset laatikot. Kerää kaikki. Mä näitkin voi poimia niinku täältä kaikki vaan tälleen. Jolost. Oho, siinkin oli. Kato Pokemoni. Senkin saa siitä. Hauskoi tää tällaiset ihmejutut. Ja kyllä meillä tämä on aika tällaista slow pacedia, mutta ei se meitä haittaa. Mehän mennään eikä meinata. Siitä vaan otetaan kaikki aikalaatikot mitä vaan pystyy ja boostiutetaan siitä ja otetaan siitä taas aikaa ja nyt meidän pitäis päästä tää vika täältä näin vaan, mutta ajat alkaa olla vähän vähissä. Aikalaatikot. Tota ei saa tuosta valitettavasti millään tavalla ja minä en tuota kyllä ota. Meidän pitää vaan saada kaikki mahdollinen täältä nytten matkalta. Noni, sieltä yksi. Oh, sielläkin olisi ollut. Perkele. Nyt tämä on kyllä oikeasti kisan kelloa vasta, että kumpi voittaa, kisaaja vai kello? 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, ja voitto! Siitä imekää! Me saimme reliikin ja niin siinä kävi, kyllä. New high score, bitches, what? Ja totta kai save high score, koska swag, yolo, swag, best times. Kato, kenellä on
ja vähän dingolon kusin aika kattoa, niin sitä mä nauraan, sillä mä halveksun sitä. Mut eikä vaan jatketa. Exitty map, koska vittu, me saatiin jo se reliikki. Ja joo, nää kaikki siis kerätään tän Let's Playn aikana, elikä... Näitä joudutte sitten seuraamaan valitettavasti. Mä yritän tehdä näitä ehkä vähän tiuhempaa tahtiin, niin että teidän ei tarvi sitten kattoa näitä ihan ikuisuutta silleen, että... Jokohan sä vetäisit sen vikan bossi. Ja mä teen tän ihan sen takia, että siitä saa paremman lopun. Tulee parempi loppu, kun pelaa nämä pelit. Ja no niin, sori, minua vähän piti... Tuli vähän taukoa, pysäytystä, kiireitä. Miksi ikinä niitä haluakaan kutsua, ja vedetään vielä toinen tollanen ihme aika, että se oli hauskaa, siis. Ja relic-haaste. Koska minä pidän reliikeistä ja ajasta, ja aika kiehtoo minua. Ja no niin, minä olen täällä ihan yksin. Aikaa vastaan. Ja boosti! Mikuka muukaan paitsi että herra boosti. Ja kaikki otetaan. Sekin otetaan. Oho, ei otettu. Sitä ei otettu kyllä yhtään. Niin. Siitäkään ei otettu yhtään laatikkoa. Siitä otettiin yksi. Ja tää on mukava mappi kanssa. Tää on niinku tällainen mukavan rauhallinen. Jotkut se on ihan liian intenssejä. Kyllä se johonkin sopiikin tosiaan. Mä sain sitten kyllä vaan 2 sekuntia, että se oli aika huonosti tuosta kohtaa. Ja 2 sekkaa siitä. Ja nyt vaan körötellään tällä tavalla rauhallisesti kohti voittoa. Mulla pitäisi olla vähän enemmän vauhtia kai. Kun ei se ole mahdollista. Mä oon vaan näin pieni speedraceri, että minä en voi kaikkea tarjota. Sitten sekka taas aika lisää. Se on hyvä, että on sekka aika. Ja siitä tuli taas 2 sekuntia. Aika on kaikki kaikessa ja kaikki on ajassa ja niin edespäin. Siitä vielä 1 tällainen näin ja kyllä me tästä vielä päästään. Ei mitään hättää, pojat. No perkele, mä en oo saanut yhtään noita kyllä tosta. Pakko ottaa toi 2 tosta. 2-euronen tonnin seteli. Ja sieltä vaan nyt 10 sekuntia enää jäljellä, eli 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 7, 8, 9. Selviytyyköhän sinne? Ja kyllähän selviytyy. Näin, ja tässä oli päivän viimeinen kisa. Ja nyt vaan mennään bilettämään. Tässä on ihme highscore-jutut ja tällaiset. Save highscore ja näin edespäin, että... Ja exitty map. Kyllä näin. Nice. Nice one, bitches. Ja näin, tässä minä olen taas bilettämässä ihan yksikseen tällä kertaa, koska minä tykkään enemmän ajasta kuin muista kisaajista ja ei se minua kyllä yhtään haittaa. Minä sain reliikin ja se riittää minulle ja... No niin, elikkä tässä vaiheessa voisikin sitten lopettaa ja jättäkää tykkäys, jos piditte tässä videosta ja jättäkää komma, että pitäisikö mun jatkaa tätä Let's Playt sillä, että mä hommaan kaikki noin reliikit ja sitten noin CTR-merkit, mitä liian ne onkaan ja kertokaa toki, koska en mä sitten tätä jaksa tehdä, jos te ette jaksa katsoa. Niin minä aloitan sitten jotain muuta tän tilalle, elikkä jättäkää se toki kommiin ja ensi kertaan todella tavataan. Moro!